Niin, täällä taas lommalainen teidän kanssa pelailemassa. Ups, väärä nappi. No. Joten jos tällä kertaa kokeiltaisin jotain muuta. Tai no, mehän ollaan aina siinä yhdessä samassa, mutta mä en tiedä minkä takia mä sanoin, että jotain muuta. Sillä tänään me pelataan jälleen Growtopiaa. No, oikeastaan tää on mun ensimmäinen video, joten miten niin jälleen Growtopiaa. Ja mä haluaisin, että te tykkäätte tästä mun videoista ja että miksi joku heittää mua kananmunille? Niin. Voi kakka. Ootas. Tule tänne päin. Niin. Niin. Että me pitkästä aikaa ollaan tekemässä vaikka mitä tällaista hauskaa, joten toi ei mitenkään korvaa mitään noista. Ja jos toi pistää pelkkiä vaatteita, niin ei saa edes harkita. Ei korvaa mitään. Ei. Ok. Dino miestä. Yritetään nyt houkutella. Motherfucker. Noin. Tuo. Noin. Ja tuo. Noin. Katsotaan mitä sitten saadaan aikaan. Päästään. Vielä on tankki. Ei oo. Ei oo. Kuka haluaa siis? Kuka myy well? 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 Mä. Oko. Oko, miksi sä aina katoot? Ha. Ostan well. Ostan well. Ostan well. Eiku hups. Kalapommi. Plus tuo. Noin. Onko well?
Ok. Ok. Hetkinen, toi on se sama dinomies. Joka... Ups. Ups. No. Niin. Miksi sä täällä oot? Miksi et sä meidän kanssa pelaa rallia? No mä katon eka tän, mitä tää yksi tyyppi haluaa. Mikä yksi tyyppi No. on? Et katso Mutta- sitä mitään sovi. Kuulitko? Joo. Suomi TTV. Nice. Luuletko, että mä en trolli? Siis mitä mulla nyt on? Velhon ja tällainen tankkijuttu. Ok. Mut eiköhän se video nyt ollut tässä näin, joten tehdään sitten ensi kerralla joku toinen, joten moi moi! Moi! Matkin sitä yhtä tyyppiä, mutta anteeksi. Moi moi!